Painepesurin käyttö. Avataan ensimmäisenä vesisulku. Käännä sulku yläasentoon. Mikäli esipeset auton, lisää pesuaine vaahdottimeen sekä kiinnitä vaahdotin kahvaan. Tällä seinällä on lisää varusteita, alustapesuri, suihkuputki sekä kapea suutin, leveämpi suutin ja levein suutin. Kiinnitä valitsemasi suutin suihkuputkeen ja suihkuputki kahvaan. Voit kiinnittää suuttimen myös suoraan kahvaan, jolloin kahvaa on kevyt käyttää. Käynnistetään pesuri tästä kytkimestä. Näihin kahteen kytkimeen ei tarvitse koskea. Mikäli kahvasta pumpataan näin, tai jos jostain muusta syystä pesuri menee vikatilaan, sammuta se ja käynnistä uudelleen. Kun lopetat pesurin käytön, käännä kytkin off-asentoon sekä sulje vesisulku. Paina kahvasta hetken aikaa, että paine laskee. Irrota varusteet ja laita ne omalle paikalleen, jotta seuraava asiakas löytää ne helposti. Kiitos.